Привет, сука! Martti, nyt tulee ruokimaan kissat tai muuten! Ok. Привет, сука, пьеда, я рашпия! Mä tulin nyt. Sitten portaita alas ja selkää sattua niin vaan. Mitä sanoa, minä olen pihaani tuolta helikopterilla. Minä kysyin sinua vaan tulee ruokkiin kissat. Ei millä helikopterilla ja kelvoton poika aina. Ihan, ai, tökkäsi silmää siitä. Nyt meni rikki tämä keppi. Voi herra jästäs. Mä nyt lähden sinne kauppaan. Mitä? Oi, minä sanoin, että se maapallo on littää. Katso nyt, kelvoton poika, aina oot väärässä. Iästä nyt salaisuuteni, olen oikeasti alien ja kidnappaan sinut nyt. Yeah. Auttakaa mua. Kelvoton poika. Miau.